Tatu Knuutila ESRC syöttää. Matias Tuomi ESRC vastaanottaa. Paras viidestä erästä 0-0. Out. Syötä vaihtoa 1-0. Kaksi nolla. Syötä vaihto 1-2. Tasan 2. Väärin. Syötä vaihto 3-2. Väärin. 4-2. Väärin. 5-2. Väärin. 6-2. Vasemmalta. Väärin. Syötä vaihtoa 3-6.
Syötövaihto 7-3. Sitten vaihto 4-7. Viisi 7. Kuusi 7. Sieltä vaihto 8-6. Yhdeksän kuusi, jos kaikki kunnossa. Sieltä vaihto 7-9. Sieltä vaihto 10-7 erä pallo. Väärin. Sieltä vaihto 80 erä pallo. Väärin. 11-8 erä tuomi. Tuomi johtaa 1-0. Piisa sekuntia.
Suomi johtaa 1-0, 0-0. Stroke, 1-0. Sieltä vaihto tasan 1. Kaksi, yksi. Sitten vaihto tasan 2. Ari. 3-2. Väri. Sieltä vaihto tasan 3. 4-3. Väri, syötä vaihto, tasan 4. Eilet. 5-4. Väri. 6-4. Seitsemän, neljä. Vasemmalta.
Väärin. Syötä vaihto 5-7. Kuusi, seitsemän. Tasan seitsemän. Kahdeksa, seitsemän. Väärin. Yhdeksän, seitsemän. Out. Sieltä vaihto 8-9. Väärin. Tasa 9. Sieltä vaihto 10-9 eräpallo. Väärin. Sieltä vaihto tasa 10. Erävoittoa 2 pisteen erolla. Sieltä vaihto 11-10 eräpallo. Kaksitoista kymmenen erä tuomi johtaa 1-0.
15 sekuntia. Aika. Tuomio ottaa 2-0, 0-0. Väärin. 1-0. Out. 2-0. Kolme nolla. Väärin. Syötä vaihto 1-3. Kaksi, kolme. Se vaihto 4-2. Väärin. 5-2 vasemmalta. Kuusi, kaksi. Määri, 7-2. Sieltä vaihtoa 3-7. Väärin. 4-7. Ota let pallo siitä vaan. 4-7. Syötä vaihto 8-4. Väärin. Syötä vaihto 5-8.
6-8. Väärin. Sieltä vaihto 9-6. Kymmenen kuusi, ottelupallo. Yksitoista kuusi, ottelu tuomi. 11-8, 12-10, 11-6.